sen jälkeen ainoastaan ja vain voittaja nousee ylemmäs. Saman tien lähdetään 17. Markus Solkinen ottaa tosi nappi lähdön tässä vaiheessa. Hannu Elenius. Markus Solkinen kohdalla lähdetään alakaarteeseen sitten kakkospaikalla Heikki Hietaranta oli nähdä. Ei ollut Heikki Hietaranta, vaan kiikoisten värejä. Ei nähdä noita numeroita. Puhutaan sitten numeroista enemmän, kun ne osuvat tuonne silmien esiin. Saman tien on kiikoisten värissä noussut kärkeen 8 numerot oli Kimmo Penttilä. Ei ole ihmeessä, kun se ja kantiin on täytyy olla ehdottomasti kyseessä. Näin PS-kiikko, joka on noussut kärkeen. Siellä 2 mukana. Samarollaan Jarno Järvi. Sitten tulee Hannu Elenius. Siellä 3. Siellä 4 numero 10 Ari Suomola. Matkaa maaliin. Sitähän on vielä ihan riittävästi mitä tahansa voi sattua. Kimmo Penttilä joutuu ottaa tosi tarkasti loppuajan. Kieli keskellä suunta ajetaan. Vada Samara on tulossa sitten takaa. Elias Jonetta riittääkö eväät Vadassa tänä päivänä saastamaan saamaan kiinni kärkikuljettaja. Kärkikuljettaja on haluja kunnolla maasta vedoilla osataan nätisti heittää hoidella noita kaarteuksia. Näinhän se käy, kun osataan tätä hommaa. Minä en osaa työnnän suoraan katson hieman kateellisen. Se on klasikyyppiä tulaitettu sitten Kimmo Penttilä päälle ja lähdetään taivaltamaan viimeistä ratakierrosta. Kasvua kakkosena olevaan on, sitä on 20 metriä. Nyt otetaan viimeisen kerran tässä lähdössä tuo Marikko Saare. Tosi näyttävää menoa jälleen kerran tuolla kärkikuljettajalla. Mutta takaa oleva Lada Samara on pystynyt hieman saamaan kiinni kärjessä olevaa kuljettajaa. Rako on enää 15 metriä, kun lähdetään viimeistä kertaa alakaarteeseen. Hannu Elenius, hän ei ole vielä luovuttanut meille peliä missään mitä tahansa voi autoneuvottu sattua. Tosin Hannun oljenkorret, ne ovat hyvin pienet tässä vaiheessa. Kärjen osalta ollaan kaatunassa kohti maalia. Siellä varmaan Penttilä ottavat, että sinne pääsee. Eikä puhu mitään nyt se Markus vastauksessa, joka taivaltaa puhun kärkikuljettajasta. Näin 8 Kimmo Penttilä. Hän tulee taivaltamaan B-finaaliin.